Kävellään tuo pitkä matka. Häh? Joo. Oikein hyvää huomenta kaikille. Aamu on startattu. Kaveri sai justiinsa linnuja. Makia oloinen sumu täällä. Onneksi ei mikään kovin paha kumminkin näkee. Suht ajoisi, jos jotakin on tulossa. Pahoittelut ei tullut tosiaan viime syksynä enempää videota kuin se yksi. Mulla kyllä oli materiaalia koneella, mutta ne oli kaikki niin sekaisin, ettei niistä oikein saanut mitään selkeää videota alettua tekemään. Ja nyt on jo moneskohan päivä mitä nyt on. No suht pitkällä. Silloin yli kuukausi ollaan menty sorseihin aloituksesta. Nyt vasta alkaa olleen kamerat mukana. Jos täällä alkaisi vähän enemmän tätä tilannetta olemaan, ei oikein huvita tehdä videoita mihin laittaa puolen syksyn materiaalit. Aina. Mukavampi olisi tehdä aina joka reissulta yksi video. Tosiaan vittu jostakin lenti, vaan mistä en tiedä. Mutta tosiaan joo, aletaan kattelemaan mitä se tämä päivä tuo tullessaan. Päivässä aikaan pitäisi alkaa sattaa vettä ja tulla hirviä myrsky. En tiedä jäänkö iltalentoa kattelemaan, mutta huomenna varmaan ennen hommiin lähtöä niin kävästä aamulennolla. Silloinkin pitäisi olla vielä myräkkä ja vesi korkealla. Vai siinä. Aletaan kattelemaan mitä tällä tapahtuu. No niin, sieltähän sai kaveri toiselle. Istuttiin tässä somettamassa ja yhtäkkiä rupesi pörinä kuulumaan tuosta kuvien päältä. Tuohon tuli koittamassa laskea kuville. Oi et, ei kerennyt kameraa millään laittamaan päälle. Oli niin nopea tilanne, että ei eläisi. Tosiaan minä olen haulikonkin vaihtanut. Nyt on kamppeena tämmönen Benelin Nova Speed. Ihan on hyvin pelittänyt tämän syksyn tähän asti. Ihan hyvän tuntunen kampe. Rupesi tekemään mieli vaihtaa puolaria pumppua. Kokeilla minkälaista se on pyytää tämmöisellä vehkeellä. Kyllähän tuo ihan hyvin onnistuu. Jatketaan aamu kattelemista mitä täällä näkyy.
Jos sitä pääsi itekin jossakin kohin paukulle. Tuplat. Tuplat. Oli. Niin katsotta soittaa tätä tilannetta. Kiepsahti. Ja siinä oli näköjään lintu vieressä. Tultiin kattelemaan pomppuja tänne rannan tuntumaan. Kaveri kahalla tuoli. Koittaa nostattaa lintua ilmaan. Tähän kun tultiin, niin täältä pölisi lintuja. On kyllä ranta täynnä. Sillä tavalla. Jäi vieläkin henki. Häh? Vieläkin jää henki. Eikä jää. Onhan se uitu. Vituttuu tuosta enää mihkään lähe. No niin, se oli tosiaan semmonen aamulento tänne. Jokunenhan tilanne tuossa oli. Ja jokunen pomppusorsatilanne. Justiinsa lähin kotiin ja kello on vasta kevasta. Kello on jo 3 päivällä tosiaan. Kyllähän tuolla tuli istuttua jokunen aika. Tuota. Se mitä aamulla sanoin, niin ei tosiaan silloin viime vuonna tullut enempää tuota videota, että se meni vähän reisille koko homma, kun oli kaikki videomateriaalit vähän sikisokin koneella. Ei kiinnostanut kuvata semmoista sekavideota. Niin. Se meni se homma vähän siinä. Tuota pitää nyt, kun siirtelee koneelle näitä pätkiä, niin laittaa ne johonkin järjestykseen eri kansioihin. Ja en tiedä, tuliko tällä videolla nyt ei tullut pälätettyä hirveämmin mitään, niin ei ole varmaan edes mitään niinku ylimääräistä kohta, että on vaan oikeastaan noita tilanteita. Mahtaa tulla melko lyhyt video, niin mä tässä vähän sumplin pitää katsella kotona, siirrellä koneelle nuo ensin tiedostot ja
Katella kuinka paljon sitä materiaalia tuli tältä aamulta, että otanko vielä jonkun vaikka huomisen aamulennon, jos tulee lähetty. Tai jonkun päivän siihen mukaan, mutta tosiaan koittaisin pyrkiä siihen, että kuvaan joka reissulta aina yhden videon, jos se on hyvä reissu. Ja eipä siinä oikeastaan muuta tällä hetkellä on mielen päällä, niin kattellaan tuossa joko seuraavalla videolla tai sitten jollakin iltalennolla tai aamulennolla vielä tämän videon parissa. Minä nyt ajelen kotiin ja palaan syömään. Rupeaa pikkuhiljaa nälkä olemaan. Mutta ei siinä. Katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. No niin, oikein hyvää huomenta kaikille. Sitä on aamulennolle saavuttu. Kävi se yhden aamulennon, mikä video alussa oli, niin sen jälkeen tuo yhden aamulennon. Siinä ei ole kuin nuo pari pätkää, mitä sieltä tuli. Jäi vähän kuvaaminen. Sillä reissulla ei oikein mitään pälinää tullut edes siihen niille pätkille, mutta josko tänään tulisi jotakin materiaalia. En sitten tiedä mitä tällä hetkellä siihen kameraan näkyy. Tuntuu, että se on koko ajan jotenkin vähän huonosti päässä, mutta toivottavasti se ei pahemmin haittaa. Tässä on jonkun aikaa jo istunut ja kuunnellut, niin kyllä täällä niinku lintua on tosi paljon ollut. Nyt tämä aamu, että joka puolta on koko ajan hyppynyt lintua. On rääkynyt ja ääntänyt. Kuvillakin on pyörinyt lintua jonkin verran, niin eiköhän tästä ihan hyvä aamu pitäisi olla tulossa. Jäähä. Oottelen, jokohan sitä saa alkaa ampumaankin paljon se kello on. Saapi, kello on just tasa-aika. Elikkä tuli vapaa. Vai ei siinä. Nautitaan aamusta ja katsellaan mitä täällä näkyy. Heinäri ainakin rääkkyy jossakin. Ja toiset mitkä rääkkyy, niin on tuolla tuo pienriistamies. Tai riistamies YouTube-kanava, kun se on. Se ja se isäukkonen. Oli tulossa pyyntiin, niin niillä leikkas moottori kiinni ja vissiin kävivät mutkarannassa korjaamassa sitä. Nyt ainakin kuulostaa siltä, että ovat takaisin paikalla. Joku heinäri tuolla eesäpäin ainakin on. Äänestä päätellä.
toivottaa, että tälle aamuun jotakin tulisi. Ei tarvitsisi ihan tyhjää pyytää. No niin, täällähän rupesi lintua lentään. Puski koko ajan äsken selän takkaa. Ois tosta voinut puotellakin lintua, mutta ei oo silmiä selässä, niin ei niitä huomannut. Pitää alkaa keskittymään tähän hommaan. Iso heinäri äsken meni tästä. Jaha. Ei sitä sitten osu ei millään. Yksi siitä ainakin tuli. Ois tuo kyllä pitänyt ensimmäisellä puota, mutta meni sitten näin. Olipa nopea tilanne. Joo, yhden taveen ammuin äsken. Kaverit ampui tuolla, niin tulivat tästä vierestä, sai yhden puotettu. Kävin justiinsa hakemassa ja tulin takaisin posiikkoon. Niin ne heinärit lähti. Joo. Kyllä maha kaverit näköjään lähtee tuolta. Mahan kyllä itekin ihan kohta lähti, jos et sä nyt ala yhtäkkiä jotakin näkymään enemmänkin. Jos tästä sattuisi vielä joku tilanne tulemaan.